Catch that case. Siinä on jatkossa niinku tommonen ampumamesta vai? Joo. Ihme kumiketju, tässä ihme kuminauhan päässä tää piikkipallo, kun tietenkin niin, se on aika... Boing, boing. Joustava. Oi oi, putosin tänne. Apua. Elenkee tulko. Eihän ne nyt. Vanhoja tuttuja ton vanhan tyypin kanssa olla. Ei ne nyt noin pienestä suut. Sitä on kyllä vähintäänkin veikeen näköinen tää animaatio. Joo. Joopa joo. Aika rauhallinen Blood Moon. Joo. Tähän on hyvä tolle kun kaveri toiselta puolelta lyö ite lyö toiselta, niin sitten vaan työntä niitä monsojen kaverin syliin. Niin. Me kun Chipalle kanssa pelattiin, mä aina monta kertaa, varo, hirviö tullut! Sitten ite juoksen jonnekin ja lyön sitä ja se lentää suoraan sen päälle. Oli niinku niin monta kertaa, että se oli vakia. Aiku tällä tappaa nämä höyhi. Eivät maha mitään. Splat. Oi vitsi kun kuuma keli. Joo, niin on tämmönen jotenkin hiostava. Silmiä vähän. Linssejä kans tippuu, kun mulla ei näköjään mahu mitään.
Piikkiä vaan niskaan. Tekä pitkän tässä. Tässä tuntuu, että nää yöt kestää pitempään. Montako minuuttia nää on? En tiiä. 10 minuuttia olisiko, en tiiä. Vai olisiko niin pitkä? Oh shit. No, naama eteen spawnas kaktusta kai tuossa äsken. Kiva. Mistäs näitä tulee? Niitä tuli tuolta mun mukana. Ai sä kävit niin pitkällä. Eihän se oo tossa ees kaukana. Eikö niin, ei. Se on täytyy olla ihan tossa vieressä. Eik. En nää palloille. No niin, nää lähtee karkkuun. Joo. Siinähän yrittävät. No paska minkö. No kaksi päästin karkkuun armosti. No tuo ei kyllä pääse. Taivaasta tuli tommonen korrupt-alueen syöjä. Joo, se seuraa sinua. Olisiko tähän rakentaa kun systeemi selpommin ylös? Voisi olla ihan fiksu. Siitä sait, kun olit tunkemassa tänne dungeoniin. No niin. Ilmeisesti se on koottu rangaistus toi. Näköjään. Siinä ei säästetä ketään. Joka aika hyvä trollauksen paikka. Joo. No. Missä tahansa porukka, Anni. Niin, menee vaan dungeoniin itse sille. Niin. Jeesus. Tällä mielenkiintoisia luoli. Ei ole. Ei. En usko. Night All Potion. Vähän silveri. Ja sit siellä oli bumerangi. Granaatteja. Granaatit vastaan muu. Puinen bumerangi. Joo. Tässä kehittää järkevää tekemistä, muuten menee vaan pööpelyksi. Niin.
voitais kyllä jatkaa huomenna ja me voitais laittaa vaikka tota Likon se Skeletronin tappaminen. Joo. Tossa vois tehdä silleen vaikka. Ei se ainakin ihan kypsee, vaikka kello tyyli kuin 9, niin vois mennä jo nukkumaan. Nukuin niin saisesti viime yön. Niinku niin paljon tavaraa tällä. Voitais tehdä niinku plattaa tosta. Vaikka täältä ihan meidän sänkytasolta tyyliin. Vaan tuonne eteenpäin. Joo. Sitten kun... Tää sen vois rakentaa nyt kyllä tässä. Joo. Vielä ainakin. Onks mulla sitä... On mulla platformia tuolla kuinka paljon? No ei kun siis ihan vaan jotain palikkaa. Ei tähän tukku. Mä seuraan sujuvasti sua. Ei mulla oo mitään millä mä voisin rakentaa. Mulla on kaksi hiekkaa. Eiku mulla dirttiä tuossa. Noni. Fail. File. Hän ei tarvi olla kauhean pitkä. Se mitä meillä on taskussa pistetään tähän. Se on ihan hyvä. Ja paska, siinä on muuten korruption aluekin alkaa. Joo. Tähän voitais pistää vaikka jo pystysuora seinä. Pitäisikö sinne tehdä semmonen niinku pystyseinä, ettei jos juokse alasta? Joo, kyllä. Semmonen stoppari sinne pitää laittaa. Joo. Muuten tulee telottua itse. Siitäpä on hyvä huomenna jatkaa. Joo. Vitsi, mä kyllä tarviisin ton juoksukengät. No se ihan sikaa hyvä. Joo. On tullut ite koluttua niin paljon siinä maa alla, että sieltä on löytynyt sitten arkusta. Ihme kun ei ole vielä tullut vastaan kyllä. Niin on. Vaikka ei se kyllä tai hirveen yleinen olla. Kai. En mieti. En mä tiedä, mä yksin pelissä niin kahdet löysin silloin joskus. Ai joo. Toiset löysin silloin, mutta... Ne korallit kyllä kannattaa varmaan säilyttää. Joo, niistä sai jotakin, mä en muista mitään. Joo. Ainakin Gills Potion, niin sieltä voi hengittää V-alla ja laavan alla. Joo, joo. Todella kätevä. Tai sitten kun tekee Obsidian Skin Potionin, niin sit voi hypätä laavaa ja hengittää siellä laava-alla. Kun niinku se... Mitä, onko semmonenkin potioni olemassa? Obsidian potion on. Ai jaa, joo. En tiennytkään. Joo. Mitäs täällä riehuta? No niin, ja minä keräsin. Ne reikä, minä käyn tänne reikä heittämässä, niin muuran tämän umpe.